Joo, eli täällä aamussa haastattelussa Uuden musiikin kilpailun pressissä Anni Saikku. Esittelisitkö näin aluksi itsesi niille, jotka ei sua vielä entuudestaan tunne? Joo, mä oon Anni Saikku, mä oon 21V Helsingistä opiskelija, mutta siellä laulaja niin oikeesti. Ja tää on nyt mun ensimmäinen biisi, joka tulee niin tälle virallisesti ulos. Et mä oon tehnyt silleen covereita, ja mä olin pari vuotta sitten Voice of Finlandissa, että sieltä ehkä joku saattaa muistaa. Mutta silleen, että tää on nyt mun tämmönen niin ensi julkaisu, niin erittäin jännittävää. Joo, no kauan sä oot sitten harrastanut tai tehnyt musiikkia? No siis musiikkia mä oon harrastanut niinku oikeastaan aina, että ihan mitä perus nyt sanoi, että oppi laulaa ennen kuin oppi puhumaan, mutta silleen ehkä viimeiset 3 vuotta silleen vakavammin, että niinku keikkailee ja koittaa saada niinku omaa musiikkia tehtyä ja muuta, että semmoiset viime vuodet niinku ihan tosissaan. Joo, no millaista musiikkia sä itse kuuntelet? Mä kuuntelen tosi laidasta laitaa, mutta mun kyllä semmonen soft spotti on niinku soul-musiikissa, että mä rakastan sellaista niinku vanhaa Stevie Wonder, Etta James, Nina Simone tollasta, mutta sitten kans niinku uudempaa kaikkea R&B, mitä Pharrell, Bruno Mars, niinku ton tyyppistä. Joo, no minkälainen oli sun henkilökohtainen UMK-hakuprosessi, miten päädyit mukaan? No mun prosessi oli vähän jännä, että se tuli aika niinku nopeasti nyt tänä vuonna, että semmonen Mia Kemppainen, tämän biisin tekijä, otti muhun yhteyttä. Meidän yhteinen ystävä oli mua suositellut hänen kappaleella, oli vähän tämmönen Cupid tässä niin sanotusti, ja oli deadline semmonen ehkä 5 päivää olisi tainnut olla aikaa, ja sitten sit mentiin nauhoittamaan. Mä kuuntelin biisin, mä vitsi, tää kuulostaa ihan multa, että nyt nauhoitetaan, sit lähetettiin demot tänne, käytiin erinäköisissä haastatteluissa ja muuta, ja sit päästiin mukaan, ja nyt ollaan tässä koko syksy aika lailla niin säädetty, tehty musavideokuvauksia ja kaikkea, ja nyt sit vihdoin niin tää on julkista. Anteeksi, lavalle puhuttiin, jatkakaa haastattelu heti sen jälkeen. Okei. Joo, no seuraava kysymys olisi, kertoisitko jotain tosta sun uudesta kappaleesta tai julkaistusta? Joo, tää mun kappale on mun mielestä semmonen aika ihana yhdistelmä, että siinä on semmoista niinku herkkyyttä, tavallaan vähän balladimeininkiä aluksi, mutta sit siihen tulee kunnon biitti, että siihen oikeasti voi niinku tanssia. Et mä aina kiitän, että se on semmoinen vähän motivaatiobiisi, voit kuunnella yksi jossain bussissa, tarvii vähän tsemppiä, tai sit kavereiden kanssa valmistautuu lähdössä ulos, niin se on vähän tämmönen niinku voimabiisi niin sanotusti, että kertoo niinku rohkeudesta ja tämmöisestä, että uskaltaa lähteä. Että niinku, vähän silleen niinku mun elämä tällä hetkellä, että ihmiset dissaa ja voi olla epävarmaa ja muuta, mutta sit pitää niinku vaan unohtaa se ja antaa mennä. Joo, no ootko sä pohtinut jo miltä toi näyttää lavalla toi kappale? Joo, ollaan me puhuttu tästä lavashowstakin jo, että me ollaan musavideo jo kuvattu ja siitä tuli aivan mieletön, me ajateltiin tuoda siitä musavideosta elementtejä. Mä en saa vielä kertoa mitään, mutta lupaan, että tulee, koska mä oon luultavasti ihan vaan niin yksin, että täällähän on paljon niin että on isompaa tämmöistä räväkämpää showta ja muuta, niin mulla tulee sitten niin kuin valojen ja mun kanssa varmasti ole oikein voimakas ja kaunis show. Okei, no kertoisitko vähän omasta suhteesta Euroviisuihin? Mun suhde Euroviisuihin on... Siis me katsottiin lapsena aina kyllä niinku perheen kanssa, ja sitten viime vuosina mä oon seurannut UMK:ta niinku aika tiiviisti, kun on ollut tuttuja lavalla ja muuta, niin siis se on... Ihmisillä saattaa olla tietynlainen kuva, että Euroviisussa on vaan tietynlaisia biisejä. Mun mielestä sinne voi hakea ihan niinku millä vaan, että kyllä mäkin koen, että mun biisi on aika semmonen moderni kumminkin, että ei tarvitse olla mitään sellaista Euroviisuhumppaa, mitä ihmisillä voi olla ajatuksissa. Niin mun suhde on, että mä siis tykkään, ja sehän on ihan isoimpia niinku formaatteja, mitä on. Että kelaa, jos tän voittais päästä sinne, niin siis miljoonia ihmisiä, et ei tollasta oo mitään muuta. Että se on niinku iso mahdollisuus. Miten sä sitten luulet, että maailma tai Suomi ottaa sun kappaleen vastaan? Vitsi, tää on aika jännä, kun tää on mun eka biisi, niin mä kieltämättä kyllä jännitän, että mitä ihmiset siitä sanoo. Mutta me ollaan tehty paljon töitä tämän eteen, ja mun mielestä se kuulostaa raikkaalta, laadukkaalta, uudelta, tarpeeksi tarttuvalta, ja kyllä mä luulen, että ihmiset ottaa sen hyvin vastaan. Siinä on kansainvälistä potentiaalia myös, että jos tää onnistuttaisiin voittamaan, niin mä luulen, että ihmiset sitten ihan muuallakin kuin Suomessa vois nauttia tästä biisistä. Okei, sitten viimeinen kysymys. Lähettäisikö terveisiä potentiaalisille äänestäjille? Itse ihan super isot terveiset. Please äänestäkää mua. Mä olisin niin kiitollinen. Mä tuun teille kotiin leipoo pullaa. Mä kiitos. Se on aika hyvä lupaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta.